kaikille oikein lämpivästi. tervetuloa uuden arktisten vaellusvarusteiden esittelyvideoon. Ja siltä varalta nyt, että joku provosoitu siitä, että mitä ihme arktisia vaellusvarusteita, no ihan ihan tavallisia talvivaellusvarusteita, mitä sä esittelet, niin olkoon sitten niin, esitellään talvivaellusvarusteita. Mä haluaisin kuitenkin tehdä selkeän pesäeron tähän sen takia, että mun kanavalla on käsitykseni mukaan aika paljon ihmisiä seuraajina, jotka on aloittelevia retkeilijöitä. Ja nyt nämä talvivaellusvarusteet, mitä mä esittelen tässä, niin alkaa olla aika kaukana tavallista retkeilystä, mä haluan kuitenkin kannustaa tosi vahvasti sitä, että retkeily on kaikkien saavutettavissa oleva harrastus ja siihen tarvii ihan minimaalisen määrän varusteita. Et mä tein itse kaksi-kolme vuotta sitten tietoisen päätöksen, että mä rupean nyt kehittämään omaa tietotaitoa sekä hommaamaan semmoisia varusteita, mitkä joidenkin vuosien päästä mahdollistaa mun tehdä semmoisia telttaretkikuntatyyppisiä talvivaelluksia omatoimisesti, turvallisesti ö, ja jokseenkin ammattimaisesti. Ja nyt ollaan tullut siihen pisteeseen, että aika pitkällä ollaan ja esittelen nyt niitä varusteita, mitä multa löytyy. Mutta sen sijaan, että mä pelkästään näyttäisin, mitä mulla on, niin mä yritän jokaisesta vaateartikkelista ja varusteesta kertoa muutamia juttuja. Ja mä yritän löytää kaikista jotain hyvää ja jotain huonoa. Ja on myös tärkeää ymmärtää, että mä en tässä vaiheessa pysty varsinkaan jokaisesta varusteesta antamaan semmoista pitkän ajan arviota, koska mulla ei ole käyttökokemusta suurimmasta osasta näitä varusteita vielä kovinkaan paljon, mutta mä oon silti käyttänyt aika huomattavan määrä aikaa viime vuosien aikana miettiäkseni näitä varustekysymyksiä, niin siihen on joku syy, miksi jokainen varuste, minkä mä esittelen tällä videolla, niin siihen on joku syy, miksi se on päätynyt mulle, eli mikä ei ole tullut mulle sattuman tai minkään muun kautta. No jos lähdetään liikkeelle, niin jalkaan hiihdon aikana Merinovilla bokserit, prosenttista Merinovillaa. nämä on varustelekasta, nämä on niin romantiikan tappajat. Ei näytä kovin seksikkäältä edes oma vaivon tai varsinkaan oman vaimon mielestä, eikä omastakaan mielestä, mutta nämä on ollut mun mielestä hyvät. Useimmiten yhden viiva kolmen päivän retkillä mulla on aina joku tekninen aluspaita, koska teknisillä aluspaidoilla voi mun mielestä olla jopa parempi kyky siirtää kosteutta, koska kaikki tämä perustuu nyt kerrospukeutumiseen ja Kaikkein tärkeintä on saada läheltä ihoa se kosteus liikkeelle sinne uloimpiin kerroksiin. Merinovilla on siinä ihan hyvä, mutta tämmöiset synteettiset, mitä varmaan tosi monelta löytyy kotoa semmoisia urheilupaitoja, niin ne on itse asiassa niitä, mitä mä tykkään käyttää useimmiten ihovasten. Mutta sitten kuitenkin, kun reissun pituus menee siitä kolmen päivää yli, jopa sinne seitsemän päivää, niin ne rupeaa haisemaan ihan kammottavalta. Se on se ongelma niissä. Niin silloin Merinovilla pärjää paljon paremmin tämmöisillä pitkillä reissuilla. Mun seuraava reissu on tammikuun alussa. Se on Survival-killan tämmöinen koulutus. Se kestää viisi päivää maastossa ja mä luultavasti lähden tässä aluspaidassa Eli tämä on Devoldin tämmöinen alushuppari. Mulla ei ole ikinä aikaisemmin ollut tämmöistä alushupparia, mutta mä oon viime aikoina vähän innostunut näistä huppareista, koska huomaa, että monesti tarvitsisi kaulalle ja niskalle vähän enemmän tuulisuojaa kuin mitä, mitä ehkä niin kuin muilla aluspaidalla on mahdollista saavuttaa. Ei oo tästä käyttökokemusta, mutta tuntuu erittäin hyvältä. Lähden tosi innoissani kokeilemaan. Ainut pieni pelko, koska tämä on sen verran paksu, että toivottavasti tämä ei ime kosteuttaa itsensä liikaa. Toivottavasti se jaksaa siirtää sinne seuraaviin kerroksiin. Se jää vielä nähtäväksi. Boksereiden päälle jalkaan tulee nyt Jack Woolskillin tämmöiset Polartec Fleece housut. Vaihtoehtoina mulla on itellä kaapissa Haltin semmoista teknistä materiaalia olevat pitkät kalsarit. Ne vaikuttaa lyhyillä testeillä olevan ihan ok. Ne on aika ohuet. Sitten mulla on yhä vähän paksummat. Ulvangin Merinovilla housut itsellä, mitä mä käytän yleensä yöpukuna. Lopullisen valinnan mä teen vasta, kun mä näen sitten säätiedotteen seuraavalle viikolle, mutta nämä tuntuu aika lämpimiltä ja sen lisäksi näillä on hyvä kyky siirtää kosteutta, niin nämä voi olla itse asiassa aika kovat aikana alushousuina. Seuraava paitakerros on sitten mun luottokaveri, tämmöinen vaarinpaita nimellä joskus myyty 100 prosenttinen Merinovilla paita. Tämä on pesty viimeisen kolmen ja puolen vuoden aikana ehkä kaksi kertaa semmoisella villahuhteluaineella, eli näkyy vähän tahroja, mutta se on pitänyt pintaansa ja ollut melkein jokaisella vaelluksella ja retkellä mulla mukana. Se on ehkä parhaiten sijoitettuja euroja retkeilyvarusteisiin mielestäni, mitä mä oon tehnyt, koska se on ihan uskomattoman hyvä. Useimmiten kesäretkillä mulla on se nimenomaan se tekninen urheilupaita alla ja siinä päällä tämä ohut pitkä hihainen paita. Tätä ei ole niin ohutta, tämä on semmoinen keski, keskipaksu, niin se on ihan killeri yhdistelmä. Silloin sulla tosi hyvin se tekninen paita siirtää kosteuden iholta tähän merinovillapaitaan ja sitten sen jälkeen se merinovillapaitassakin siirtyy hyvin eteenpäin vielä, mutta sitten se kuitenkin lämmittää. Sitten jos yhtäkkiä tulee kuuma, niin ne vaatteet yhdessä jotenkin tosi hyvin reguloista lämpötilaa. On, jotenkin koko ajan vaan tosi sopiva olo. Se on semmoinen, mitä mä tykkään käyttää tosi paljon kesällä. Mutta nyt mulla on tosiaan tässä kaksi merinopaitaa päällekkäin, ja seuraavaksi on sitten aika pukea hiihtohousut. Mä olisin halunnut hommata semmoiset hardshell kuorihousut, missä on henkselit, mitkä suojaa myös munuaisia tuolta sel- nousee selän puolelta vähän ylemmäs. Se on talvella aika tärkeää, että kuoritakissa ja kuorihousussa pitäisi olla päällekkäisyyttä sen verran, että se suojaa tuota alaselkeä, koska Kovat ja kylmät tuuli pääsee joskus tosi ikävästi jäähdyttämään nuo sisäelimet tuolta. Mä nyt valitettavasti en saanut käsiini semmosia, ja ne on aika arvokkaita, se on ehkä sitten sijoitus tai seuraavalle talvikaudelle. Ö, mutta mulla on nyt tämmöiset Rabin, mitkä löytyy alennusmyynnistä, Rabin tämmöiset softshell-housut, missä on henkselit. Myöskin vaelluksella etenkin hiihtäessä mä en tykkää käyttää vyötä, koska ne housut silloin aina laskee vähän tuohon lonkankoukistajien kohalle. ja sä teet sitä samaa liikettä tunnista toiseen, päivästä toiseen, niin jos se vyö yhtään painaa niitä lonkankoukistajia, niin niihin voi tulla jopa semmoinen pieni tulehdus. Se on tosi ikävä. Mun mielestä henkilöt on paljon parempi. Ja myöskin sitten se, että kun sä kumarut sitomaan sun monojen nauhoja tai tekemään jotain muuta, niin se ei ole kivaa, että se vanha kunnon rekkamiehen pylly pilkistää sieltä takaa ja tuulee 20 metriä sekunnissa ja sataa märkiä rättejä taivaalta, niin se on aika ikävä juttu, niin se on kiva, että ne henkselit pitää ne housut ylhäällä myöskin niissä tilanteissa. Kesällähän sille ei ole niin merkitystä, kun on lämmintä ja ihanaa, mutta talvella näitä juttuja pitää miettiä vähän eri tavalla. softshell housut tammikuussa. Mua vähän jännittää tämä, varmaankin jos puhuttaisiin jostain keväthangilla hiihtelystä, niin se olisi ehkä parempi idea, mutta sen takia mulla on tähän kuorihausut vielä päälle. Eli oikeastaan tästä mun hiihtoasusta nyt puuttuu vaan se kuori. Ja jos mennään kuoritakkiin ensin, niin mulla on itse asiassa Jack Wolfskinin pyöräilymallistosta takki sekä housut. Mä uskon, että ne sopii yllättävän hyvin tähän hiihtämiseen. Tässä takissa on taskut tosi hyvin sijoiteltu. Tämä se on sen lisäksi selästä vähän pidempi, niin kuin näette, niin se tulee vähän tuonne pakaroiden päälle, mikä on tosi hyvä, että siellä on nyt näiden mun housujen kanssa sitä päällekkäisyyttä. Eli tämä pitää täysin tuulen, tämä pitää täysin veden, se silti hengittää. Tässä on hyvän kokoinen huppu ja suojaa kaulaa, hyvät säädöt hihansuissa. Mä en näe, vaikka tämä on niin kuin markkinoitu pyöräily, niin mä en ainakaan vielä tässä vaiheessa osaa nähdä mitään, miksi tämä ei sopisi erittäin hyvin myös hiihtämiseen. Kuorihousut mulla on sellaiset, mitkä mulla lähtee todennäköisesti hiihdon ajaksi reppuun. Mutta on hyvä nimenomaan, että jos vedetään ahkiota jyrkkää mäkeä ylös ja tulee vähän hiki, niin pääsisi jaloista myös sitten se hiki haehtumaan. Ja jos sulla ei ole kuorihousu jalassa, niin se tietysti haehtuu paljon paremmin. Ja pysytään kuivana, koska tämmöisellä retkillä se kosteuden hallinta oikeastaan on erittäin, erittäin tärkeässä roolissa. Mutta nyt kuitenkin sitten, jos on pakkasta paljon ja tuuli yltyy kovaksi, niin siihen pitää saada joku tuulensuoja. Ja siksi mä oon pitänyt pitää näitä käden ulottuvilla. Nämä on siis Jack Wolfskinin pyöräily mallissa, että myöskin nämä housut. Ja näissä on koko sivun vetoketju, eli mä saan nämä helposti puettua monot päällä jalkaa. Eli mun pitäisi suhteellisen nopeasti saada puettua nämä päälle tai sitten tarvittaessa pois päältä. Ja nyt sitten tässä kun mä pistän nämä päälle, niin mulla on jaloilla ja takapuolella täydellinen tuulisuoja, eli tuuli ei tule läpi, niin sen jälkeen mä uskon kyllä, että ne muutamat housut, mitkä on mulla siellä alla, niin riittää eristekerrokseksi ainakin silloin, kun liikutaan. Yksi asia, mitä mä mielestäni en voi tarpeeksi korostaa, koska mä näen erittäin, erittäin usein sitä, että mun mielestä ihmisillä on vääränlainen käsitys vaatteiden mitotuksesta. Eli nyt kun puhutaan vaikka kuorivaatteesta, niin on erittäin tärkeää, että sä pystyt fengslaamaan eri määrän kerroksia sinne alle, enemmän tai vähemmän. Ja sitten niinäkin hetkinä, kun sulla on enemmän niitä kerrastoja siellä alla, niin sulla pitää jäädä ilmavuutta sinne. Se ei voi olla semmoinen makkaran kuori, silloin se rupeaa keräämään kosteutta. Et sen lisäksi, että sun kuoritakissa on kainalossa tuuletusaukot ja sen lisäksi, että kuorihousuissa on mahdollisuus ventilaation sivulla, niin niiden pitää olla vähän väliä ja niiden pitää myös mahdollista liikkuminen hyvin. Okei, nyt käytiin tämä perussetti läpi, mikä mulla on hiilon aikana päällä, Mua, mutta mitä sitten, jos tuuli yltyy ja tulee tosiaan vähän kylmempää? Jos täytyy jatkaa vielä liikkumista, mutta tuntuu, ettei pärjää näillä vaatteilla, niin sitten ruvetaan just pukemaan niitä kerroksia sinne alle. Tässä mulla on Jack Wolfskinin tämmöinen tosi kevyt untuva liivi, Mä en ole vielä päättänyt, otaks mä tämän mukaan. Luultavasti otan seuraavalle reissulle. Mutta nämä välikerrastot on sitten semmoisia, missä voi olla tosi luova ja kannattaa myös totta kai hyödyntää sitä, mitä kaapista löytyy. Villapaidat, fleecepaidat tai sitten mahdollisesti untuvatakit. Niin on kaikki semmoisia, että kunhan ne vaan hengittää jonkun verran ja kuhan niissä on sitä eristävyyttä, että ne eristää lämpöä. Tämmöistä välikerrastojen tehtävä on nimenomaan eristää lämpöä. Mm. Niin tota, niitä sitten tilanteen mukaan. Se voi olla, että mä otan tämän untuvaliivin lisäksi vielä jonkun ohuemman puoleen se villapaidan. Sitten mä aion pitää hiihtorepussa tämmöistä sealskinin, olisiko tämä nyt sitten joku baklava, baklava, bakla, miten se sanotaan. Mulle ei nyt ole tässä mitään, mistä tarkistaa, mutta on siis tämmöistä tuulenpitävää materiaalia. Tämmöinen niin irrallinen huppu. Tämä on itse asiassa ihan kätevää, että tämän saa vedettyä taakse kokonaan pois – ja myöskin tämä suun eteen tuleva osa, tämä mikä suojaa puolet naamasta, niin sen saa vedettyä alas niin, että se tulee pois naamalta. Tai sitten sen saa vedettyä ylös niin, että se suojaa nenänkin. Sitten sivuilla on tuommoiset kiristyskuminauhat, mistä pystyy säätämään. Ja tämä siis blokkaa tuulen, mutta lisäksi hengittää ainakin jonkun verran. Mä en ole hirveästi tätä ehtinyt vielä testata. Yhdellä hiihtolenkin se on ollut mulla päällä ja pikkusen kerty kyllä hikeä sinne sisään – mutta se myös kyllä haihtuu aika nopeasti, sit, kun mä vähän tuuletin sitä. Tämä tarvii multa vähän lisää testejä ja sitten nyt jos puhutaan siitä, että on vaikka miinus 25 astetta ja tuuli yltyi tosi kovaksi, niin mä en ole semmoisessa olosuhteessa vielä testannut. Voi olla, että se hikoilu on silloin vähän pienempi ongelma kuin tuommoisessa miinus yhdeksässä asteessa ja suhteellisen reippaassa hiihtovauhdissa. Ehkä jo tauoilla, mutta sitten viimeistään kun päästään sinne leiriin, niin rupeaa olemaan aika pukea jotain vähän lämpimämpää ja eristävämpää päälle. Nyt ei enää todennäköisesti liikuta niin paljon, mutta on tärkeää olla tosi eristäviä vaatteita, jotta voidaan nimenomaan, nimenomaan olla paikallaan pitkiä aikoja ja tuntea silti itsemme jokseenkin lämpimäksi. Tässä mulla on ensimmäisenä Jack Wolfskinin Discovery-mallistosta tämmöiset 800-kuin untuvalla olevat untuvaa haalarihousut. Nämä on erittäin, erittäin lämpimät. Tämä on siitä hyvä vaellusvaruste, että nämä on myös erittäin kevyet ja tässä kengurutaskussa on tämmöinen pussi, mihin nämä pakkautuu. Eli koska nämä on untuvaa ja nämä materiaalit on niin kevyet, niin tämä pakkautuu tosi pienen tilaan. Eli tämä ei sieltä ahkiostakaan vie paljon tilaa eikä paina paljon mitään. Ja tämä on erittäin lämpimät housut. Tässä on tuulen pitävä pinta, eli myöskin jos tuulee kovaa, niin se, se, ei ole mikään haitta. Nyt kuitenkin, koska mun seuraava reissu on survivalkillan talviselviytymiskurssi ja siellä tullaan varmasti ole möyrimään paljon lumessa, kaivamaan lumiluolia, kuivattelemaan vaatteita nuotiolla, ja leikitään puukkoja ja kirveiden kanssa, niin mä koin, että nämä ei välttämättä tullut siihen olosuhteeseen ihan parhaat housut, niin hommasin Fjallravenin tämmöiset Polarbip-housut, mitkä vie paljon enemmän tilaa kuin äsken esitellyt Jack Wolskinit. Nämä on paljon painavemmat ja tarjoaa vähemmän lämpöä, mutta näissä on tämä kestävä G1000 kangas ja lisäksi täällä on polvisuojat. Eli sitten jos joutuu oikeasti rymyymään ja tekemään töitä, kylmissä olosuhteissa, niin mä uskon, että nämä saattaa olla parempi vaihtoehto. Mutta on tärkeää myös korostaa, että mulle ei vieläkään ole kummastakaan näistä niin oikeata käyttökokemusta. Mulla on pelkästään kokemus siitä, kun mä oon sovittanut niitä kotona ja tehnyt ajatusharjoituksia siitä, että miten ne, miten ne toimii sitten kovissa olosuhteissa. Mutta mä uskon, että molemmat on oikein loistavia tuotteita. Jos lähden buscraft vaellukselle, niin ehkä Valitsen mieluummin. Ja nämä Fjällrävenit, missä on kovat kankaat, mutta jos lähtisin teltan kanssa ahkiovaellukselle, niin ehdottomasti valitsisin nämä untuvahousut. Sitten seuraavaksi on Jack Wolfskinin Discovery-sarjan untuva täytteinen parkatakki. Ja, ja tämä on semmoinen takki, mistä mä tuun jotenkin aina erittäin hyvälle tuulelle. Mulla oli yhdellä hiihtolenkillä tämä äske, äskettäin mukana ja oli noin kymmenästä pakkasta ja tuuli aika kovaa ja otin tämän repusta siinä kun pysähdyin, koska halusin ihan vaan testata sitä ja tuntui ihan kuin olisi onkin lämpimään mökkiin mennyt sisälle. Eli tämä sulkee sinut täysin pois luonnon elementeiltä. Tässä on untuvaa, mikä eristää hyvin. Lisäksi hupussa on tuommoinen teko mikä luo sellaisen mukavan mikroilmaston On naaman eteen. Tämä on niin kuin, mä näen tämän turvallisuusvarusteena ja mukavuusvarusteena, tässä on kaiken näköisiä järkeviä taskuja ja lumilukkoja ja muita ominaisuuksia, mutta en nyt rupea tässä ihan kaikkea esittelemään. Yksi kuitenkin huomioarvoinen juttu on se, että tämä tulee reilusti mun pakaroiden alapuolelle, melkein polvitaipeisiin asti. Ja se on taas tärkeää silloin, kun halutaan päästä oikeasti säältä suojaa ja saada lämpöä kovissa olosuhteissa, niin koen sen mukavaksi. Eli taukotakki, mä en lähde ottamaan semmoista taukotakki, joka päättyy tuohon alaselkään, se on erittäin hyvä, että se on tämmöinen pitkälle tuleva. Nähtäväksi vielä jää, että miltä sitten tuntuu, mutta kuvittelen tuntuvan erittäin hyvältä, kun kylmässä kelissä kovassa tuulessa pääsee tauolle ja vetää tämän takin päälle. Sitten on hanskat. Mä olin Hestraa yhteydessä ja kysyin, että mitkä, mitkähän hanskat olisi hyvät tähän mun käyttötarkoitukseen. Se on se joku, onko se heliski, mitä myydään Suomessa aika paljon ja se olla Hestran suosituin malli, niin mä kysyin, että onko niillä mitään yhtä vähän lämpimämpää hanskaa siitä ja Mä pistän tähän ruutuun, minkä niminen tämä hanska oli. Mä en nyt muista, mutta tämä oli joku extreme mit. Ja ne suosittelee mulle sieltä, että ota ehdottomasti nää ne on vain parikymppiä kalliimmat kuin ne heliskihanskat ja ilmeisesti aika paljon lämpimämmät. Mä en tiedä mitä muita eroja niitä välillä on, mutta ne suositteli mulle vahvasti näitä hanskoja ja onnekseni kävi sitten niin, että nämä oli aika hyvässä alennuksessa yhdessä verkkokaupassa, niin sain sitten tilattua. Näistäkään ei ole vielä käytännön kokemusta, mutta vaikuttaa erittäin hyvältä. Sitten on vielä myrskylasit. Kaikki ei käytä tämmöisiä myrskylaseja ja maskeja. Tavalliset laskettelulasit oli mulla lähdössä seuraavalle vaellukselle, mutta ne rupes pikkusen irvistämään viime hiihtolenkillä ja myöskin viime hiitolenkillä, mä huomasin, että vaikka on se 10 astetta pakkasta ja tuulee vaan jonkun verran, niin jos jää naamaan semmoisia paljaita kohtia, niin se voi olla tosi ikävä. Se, voi, se jäätyy tosi nopeasti, eli on tosi, tosi tarpeellista saada myöskin naama suojattua tuulelta. Ja sitten mä rupesin vähän katsomaan, että minkälaisia myrskymaskeja jengi käyttää. Kysyin myös vähän vinkkiä, terveisiä vaan Jaakolle. Ja kaikki ei käytä tämmöisiä myrskymaskeja, muun muassa Jaakolla on käsittääkseni kuin oma viritys, mikä suojaa vaan vähän nenää. Mutta mulle ei ollut aikaa eikä ehkä osaamistakaan ruveta nyt virittelemään mitään omia juttuja, niin päätin tilata tämmöisen – moottorikelkkailuun tarkoitetun maskin. Mun mielestä tämä oli ihan kohtuuhintainen siihen nähden, että tämä kuitenkin suojaa naaman hyvin ja ainakin mainostekstissä luvattiin, että linssit ei huuruja ja niin poispäin ja niin poispäin. Mutta tämä on käsittääkseni semmoinen varuste, mistä just kaikki ei välttämättä tykkää. Tai tykkää ehkä, mutta tässäkin on huonoja puolia kuulema. Mutta mulla ne huonot puolet nyt jää sitten varmaan tulevilla reissulla koettavaksi. Mä voin sitten myöhemmin kertoa lisää mielipiteitä tästä. Sitten mennään itse hiihtämiseen. Jalka lähtee ensimmäisenä Rabin Weber Block sukat. Eli näissä on se idea, että kun jalka hikoilee hiihtämisen aikana, niin se hiki ja kun muu kosteus ei menisi sinne hiihtomonoon, koska silloin kun ollaan useita päiviä maastossa, jos ei ole teltassa ei ole telttaa, ei bensakeitintä, ei autiotupia, ää, niin se on luultavasti aika kriittistä, että sulle ei mielellään pääsisi jää- kostumaan ja jäätymään varusteet, eli se kosteuden hallinta taas. Saman asian varmasti ajaista tai ajaakin muovipussi. Mä oon yhdellä videolla käyttänyt muovipusseja, mutta mä halusin tähän nyt jonkun tuotteen, mikä toivottavasti kestää vähän pidemmänkin reissun. Muovipussi tuppaa ehkä hajoamaan ja se ei ole niin mukavan tuntunut jalassa. Mutta tähän kelpaa muovipussi myös kyllä ihan hyvin. Mä olin joita vuosia sitten Wild Adventures Nortin, eli Petteri Veijo sen eräopasyrityksen mukana hiihtämässä haltille. Ja mä kysyin silloin Petteriltä vinkkejä, että mitkä olisivat semmoiset hyvät sukset ja monot, mitä kannattaisi ostaa. Ja silloin suositteli näitä, ostin ne, enkä ole katunut. Olen tykännyt tosi paljon, niin ne lähtee nyt jalkaa. Nyt kuitenkin tiedän, että samalle kurssille monet on lähdössä, Nokian kumisaappaissa ja eräsuksi siteillä ja ne pystyy saamaan aika paljon villasukki sinne sisään ja ne saattaa olla lämpimämmät kuin nämä mun monot, niin mä rupesin vähän epäilemään, että toivottavasti ei tule liian kylmä varpaille. Niin löysin tämmöiset lämpösuojat, tämä oli joku backcountry over, en, en nyt valitettavasti muista, mutta pistän taas tuohon kuvaruutuun tekstin. Eli tämä on joku tämmöinen ihme kumikangas, Tämä on siis tämmönen kangas, missä on jotain fleece-tyyppistä materiaalia sisällä. Ja se vedetään tuohon monon päälle ja se tuo niinku lisää lämmittävän kerroksen siihen. On yhden lenkin käynyt hiihtämässä näillä ja vaikuttaa toimivan ihan hyviä teistä hiihdon aikana tiedäkään, että sulla on tämmönen lisäkerros siinä päällä. Sitten taas siitä syystä, että yritän viimeisen asti välttää sitä, että lunta menee monoihin ja sitten sulaa siellä ja kastelee molot. monot. Ee, niin tämmöiset geiterit, eli onko nämä nyt suomeksi sitä säärystimet, Eli ne tulee tuohon monon päälle ja vetoketjulla ja tarralla kiinni ja sitten se tulee korkealle tuonne pohkeeseen ja siinä on pieni kuminauha, millä se kiristyy. Eli tämän pitäisi kyllä nyt aika hyvin pitää huoli siitä, että lunta ei pitäisi päästä monoihin. Sitten ostin leirikengäksi Sorelin tämmöiset, en muista tämän mallin nimeä, mutta tämmöiset aika isot kengät, kokoa 4-5. Suomessa ei mun nähdäkseni missään myyty isompaa koko kuin 4-5, mikä on vähän harmi, koska nämä on mulle ihan vähän liian pienet. Ja kaikki alla sitä, että mieluummin kaksi numeroa liian isot kengät. Eli senkin jälkeen, kun sulla on kaksi paksua villasukkaa päällekkäin, niin varpaiden pitäisi päästä liikkumaan siellä. Mulla on harmi, että äh, mä oon monessa vaateartikkelissa niin mun koko on siinä rajalla, että normaalisti kaupoista ei löydy, mikä tuntuu ihan hullulta. Mä oon kuitenkin 188 senttiä pitkä ja painan – 98 kiloa, eli ei nyt mitään, mikään niin ihan järkyttävä korsto, niin tuntuu ihan omituiselta, että mulla tulee yllättävän usein ongelma, että kaupoista ei löydy tarpeeksi isoja vaatteita mulle. Löytyy toki semmosia vaatteita, mitkä saa vedettyä päälle, mutta semmosia, mitä mä haluaisin käyttää ja mitkä toimis näissä mun harrastuksissa, niin usein ei löydy. Mutta nämä vaikuttaa kyllä erittäin lämpimiltä kengiltä, niin toivotaan, että vaikka mulla ei nyt mahu montaa villasukkaa tänne, niin että varpaat pysyy lämpimänä, mutta se jää nähtäväksi. Ahkio, mulla on tää sama, mikä on viime vuonna ostettu, Fjällbulkenin 144. Mua vähän harmittaa, että mulla ei isompaa. Mä silloin tein sen päätöksen tuosta pienemmästä, koska toi mahtuu autoon. Mä en tiedä, olisiko se isompikin mahtunut, öö, mutta suosittelen, jos, jos joku arpoo, että pitäisikö ottaa 144 tai vähän isompi, niin jos sulla on mahdollisuus, niin ota se isompi, koska se mitä se painaa, varmaan kuin kilon enemmän niin sillä ei ole mitään merkitystä, että ahkiot kun niitä vedetään tuolla niin painaa 20 kiloa, jollain reissulla jotkut vetää jopa 100 kiloisia ahkioita, niin se, että jos se ahkio itsessään painaa kilon enemmän, mutta se antaa sulle mahdollisuuden ottaa sinne isomman taukotakin tai jotain muuta, tuo ylipäätään vähän mukavuutta siihen käyttämiseen, että se ei ole ihan täyteen ammuttu, kun sä rupeat kaivamaan sieltä tai löytyy tavarat helpommin, niin ota se isompi, mua vähän harmittaa toi, mutta tuolla nyt mennään nyt tällä tulevalle reissulle, kun ei tarvitse ottaa telttaa eikä keitintää eikä ruokaa mukaan, niin se toto, tila riittää kyllä. Mulla on aikaisemmin ollut vetovyö. on tavallaan tykännyt siitä, mutta siinä on sitten ollut ongelma vähän se, että jos mennään ylämäkeen, niin se rupeaa valumaan tonne lantioon se vyö. Siihen on sitten olemassa sellaiset hengselit. mutta mä en jotenkin en ole tykännyt käyttää niitä. Niin mä ostin nyt kokeiluun Fjellpulkkenin tänne isomman, muistaakseni 40 litrasen vetorepun, eli se on reppu, mihin on integroitu vetovaljaat. Ja myöskin yksi syy, miksi mä ostin niin oli se, mistä äsken puhuin, että mulle ei tavarat niin mukavasti mahtuu tonne pulkkaa. Eli tänne mahtuu just tuo mun Jack Wolfskinin iso taukotakki. Muuta tänne sitten ei mahukkaa. mutta voi olla, että mä pistän taukotakin tuohon ahkion päälle ja pidän täällä repussa juomapulloa, kameraa, jotain semmoisia juttuja. Niin tota, mulla on kyllä pieni pelko, että toivottavasti selkä ei tule ihan hikeen, kun sulla on tuollainen reppu selässä, kun sä hiihtelet tuolla, mutta se jää taas nähtäväksi. Mä en uskalla sanoa, että onko tämä hyvä vai huono tuote, mutta varmasti tuun jossain vaiheessa tulevalla videolla raportoimaan siitäkin. Sitten sukset on nämä Osnes Instag-sukset, mitkä myöskin ostin silloin Petterin suosituksesta. Oon ihan tykännyt näistä, Suksiahan on monenlaisia, että nykyään ne on aika suosittu ne Yksi muistava sanoi niistä, että nehan sitä siitä hyvät, kun ne ei luista eikä pidä. <laughs> Mutta äh, mä oon kerran kokeillut semmoisia liukulumikenkiä ja mun kokemus niistä oli kyllä vähän parempi. Ja mä en lähtisi suoralta kädeltä arvostelemaan, arvostelemaan mitään suksimallia. Kaikilla on varmasti oma paikkansa. Mun nyt on nuo tunturisukset. Nyt tammikuussa on semmoinen reis oli voi olla paljon lunta, ei välttämättä ole hankikantoa vielä, niin metsäsukset olisi paremmat mä saan mahdollisesti lainaa yhdet metsäsukset, ne on 2,80 metriä senttiä pitkät, noin mun tunturisukset on 2,5 metriä senttiä pitkät. Eli niissä metsäsuksissa pitäisi olla paljon enemmän pinta-alaa, mikä pitää olla sitten siinä lumen pinnalla. Ja mikä vetosysteemi on sitten ahkiossa? Haluan tästä avata nyt vähän sanaista arkkuani, koska tässä on mun mielestä yllättävän paljon ollut ihmisten keskuudessa ihmetystä, vaikka mun mielestä tämä vaikuttaa aika selvältä asialta. Ajatellaan vaikka ensin H-aisoja ja fielpulkenia. nimi tietääkseni suomentuu tunturipulkka ja ne tulee H-aisojen kanssa yleensä. Ja hoaisa on hyvä silloin, kun sä menet kaltavalla rinteellä, ja sun kelkka meinaa kaatuu ympäri. Niin se H-aisa stabiloi sitä, että se ei kaadu niin helposti ympäri. Sitten on ristikkäisaisa, jota käyttää esimerkiksi suomalainen Savotta. Ja ristikkäisaisa ei taas stabiloi niin hyvistä kelkan kaatumista, mutta sitten jos sä oot suomalaisessa metsämaastossa, se joudut pujottelemaan puiden välissä paljon, niin ristikkäisaisoilla se sun, jos sä hiidat ympyrän sen ahkion kanssa, niin on ympyrän säde on paljon pienempi ja se pääsee paljon ketteremmin liikkumaan. Ja sitten taas, jos katot jotain jäätikön ylityksiä, tämmöisiä arktisia retkikuntia, niin melkein aina on sitten vetonaru. Ja sen naru on kaikista edullisin, niin siinä on sitten muita hyviä puolia varmastikin. Esimerkiksi just se, mitä jengi usein puhuu, että kun pidetään tauko, niin se on niin mukava, kun se voi sitten narusta vaan vetää se ahkion siihen viereen. Ja se on ihan varmasti totta. Mutta Mä oon tykännyt noista h si, vaikka siinä, jos jää tauolle ja sä otat vetovyön irti, niin sä joudut vähän niinku peruuttamaan sinne sun ahkion luokse. Se on toki vähän ärsyttävää, mutta mun mielestä näitä asioita on vähän hassu vertailla siitä näkökulmasta, että jos sä pidät tauon vaikka viisi kertaa päivän aikana, tai vaikka mä kuvaan paljon mun reissuille, niin mä saatan pitää useimmissa semmoisia taukoja, että mä kaivon kameraa tuolta ahkiosta, mutta siltikin se on mun tosi pieni juttu siihen verrattuna, että sulla on niinku oikeassa tilanteessa oikea vetolaite, joka sitten mahdollistaa se itse hiihtämisen hyvin. Toivottavasti tästä oli jollekin hyötyä. Kylmä totuus sitten kuitenkin on se, että kova jätkä tai kova mimmi hiihtää millä tahansa systeemillä ihan missä vaan ja nämä on lopulta sitten makuasioita. Eli ei ole olemassa mitään yhtä oikeaa totuutta, mutta äh, ainakin omasta mielestä kaikki mitä mä äsken puhuin, niin kuulostaa aika järkevältä. Eli sille mitä asiat on kehittynyt erilaisissa olosuhteissa onkin tiettyyn suuntaan, niin sillä luultavasti on joku syy ja, ja se on ihan hyvä ymmärtää se, että jos sulla ei ole vielä itsellä mielipidettä, että mikä sun mielestä on paras vetosysteemi, niin sitten kannattaa ehkä miettiä tosiaan sitä, että minkälaisessa maastossa sä hiihtelet tai mihin tarkoituksessa sä sitä ahkia ostamassa. Niin siitä voisit saada jonkun päätelmää ehkä, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Ja kiitos paljon, että olet kattonut videon tänne asti. Toivottavasti tykkäsit siitä. Jos tykkäsit, arvostaisi, jos panto tykkää nappia tai harkitse jopa, että tilaisit tämän koko kanavan. Ää, mä taas seuraavalla videolla. Morjes.